Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa! Olemme käymässä läpi kierrosta, joka alkoi symbolisesta esitysmuodosta. Seuraavaksi siirrymme algoritmeihin, joita käytetään symbolisen esitysmuotoon muunnetun tiedon laskennalliseen käsittelyyn. Kannattaa huomata, että algoritmit eivät vielä varsinaisesti ole tietokoneohjelmia, vaan ne täytyy toteuttaa eli ohjelmoida jonkin laitteiston avulla. Mutta ennen kuin siirrymme toteutukseen, tutkitaan, mitä algoritmit oikein ovat ja mitä niillä voidaan tehdä. Algoritmi on äärellinen, askelista koostuva vaihesarja, joka ratkaisee tietyn laskennallisen ongelman. Ne ovat ikään kuin reseptejä tai rakennusohjeita, joiden avulla syötteestä päästään tulokseen. On tärkeää huomata, että algoritmin on oltava äärellinen, se ei voi jatkoa ikuisesti, vaan sen on joskus tultava loppuun. Algoritmit muodostuvat askelista, pienemmistä rakennusosista, jotka ovat eräänlaisia rakennuspalikoita. Jos ne kasataan yhteen toisella tavalla, saadaan toisia algoritmeja. Niitä käydään läpi vaihe sarjana, eli peräkkäisenä jonona. Ensin yksi askel ja sen päätyttyä seuraava askel ja niin edelleen. Algoritmien käyttökohteena on perinteisesti ollut laskenta ja laskennalliset ongelmat. Tämä on ymmärrettävää, kun ajatellaan niiden ensimmäisiä sovelluskohteita, kuten kaupallista tai tieteellistä laskentaa, tai vaikkapa ballististen lentoratojen luettelointia tai salakirjoituksen purkua. Sitten algoritmia alettiin käyttää yhä enemmän tiedon käsittelyn. Tässä tapauksessa syötettyä dataa pyritään käsittelemään niin, että siitä saadaan mielekkäitä tuloksia jatkokäyttöä varten. Esimerkiksi data voidaan järjestää, suodattaa tiettyjen kriteereiden perusteella tai muokata soveltaen tiettyjä sääntöjä ja ehtoja. Nykyään algoritmia käytetään paljon erilaiseen automaattiseen päättelyyn. Ne eivät enää anna tuloksia ihmisten päätöksenteon tueksi, vaan tarjoavat valmiita päätelmiä käytettävissä olevan datan pohjalta. Nämä päätelmät mahdollistavat esimerkiksi automaattiset kontrollijärjestelmät, ja autopilotit samoin kuin kirja- tai filmisuositukset verkkokaupassa. Sana algoritmi tulee persialaisen paklitissa toiminen matemaatikon Muhammad ibn Musa al-Khwarizmin nimestä. Hän oli keskiajalla yksi luetuimmista matemaatikoista ja yksi hänen kirjoituksistaan käsitteli intialaista nolla sisältävää numerojärjestelmää sekä desimaalilukuja. Tämä teos käännettiin 1100-luvulla latinaksi otsikolla Algoritmi de numero indorum, eli algoritmi intialaisista numeroista. Myöhäiskeskiajalla algoritmiin nimestä väännetty termi algorismus vakiintui tarkoittamaan desimaalinumerojärjestelmää, jota varten esimerkiksi kielessä on yhä käytössä termi algorism. Kirjoitusasu muuttui 1600-luvulla Ranskassa muotoon algorit, josta se tuli uudelleen englantiin muodossa algorithm ja vakiintui nykyisen merkityksensä 1800-luvulla. Kuten aiemmin historiakatsauksessa todettiin, vielä 1900-luvun alkupuolella laskenta tarkoitti ihmislaskijoiden tekemää toimintaa. Heillä oli lapunaan yksinkertaisia laskukoneita, mutta tietokoneita nykymielessä ei ollut olemassa. Päbitsin ajatukset ja hahmotelmat analyyttiseksi koneeksi olivat vaipuneet unohdukseen, eikä laskentalaitteiden kehityksessä ollut tapahtunut suuria läpimurtoja. Kehitys ei kuitenkaan ollut pysähtynyt, vaan se oli vaihtanut paikkaa mekaanisesta rakentelusta teoreettiseen pohdiskeluun. Jo 1800-luvun lopulla matematiikassa oli alkanut vaihe, jossa sille pyrittiin luomaan vahvaa ja yhtenäistä perustaa. Vuosisadan vaihtuessa matemaatikko David Hilbert esitti listan avoimia tutkimuskysymyksiä, joihin matematiikan olisi alkavalla vuosisadalla vastattava. Vastaukset auttaisivat saavuttamaan Hilbertin unelman matematiikan universaalista luonteesta. Aluksi tilanne näyttikin siltä, että kaikkiin näihin kysymyksiin tultaisiin löytämään sellaiset vastaukset, että tämä unelma toteutuisi. Hilbertin lista innoitti monia ja sai aikaan suuren määrän kehitystä monilla matematiikan osa-alueilla. Yksi Hilbertin haasteista, eli listan kymmenes ongelma, oli niin kutsuttu Entscheidung-ongelma, eli päätösongelma. Siinä oletetaan, että meillä on jokin väittämä. Tämä väittämä annetaan syötteeksi algoritmille, joka pystyy ratkaisemaan, onko se universaalisti validi. Mikäli se on, algoritmi antaa tulokseksi tosi ja mikäli ei ole, algoritmi antaa tulokseksi epätosi. Hilbert uskoi, että ei ole olemassa mitään ratkaisematonta ongelmaa, eli tällainen algoritmi olisi olemassa. Alkava vuosisata osoitti kuitenkin pian, että Hilbertin unelma ei voisi toteutua. Itse asiassa se romutti koko yrityksen perustan. Kurt Gödel veti lopullisesti maton matematiikan varmuuden alta vuonna 1931 julkaisemallaan epätäydellisyyslauseella. Sen mukaan aksiomaattinen järjestelmä on aina epätäydellinen, sillä on olemassa tosia lauseita, joita ei voi todistaa järjestelmän sisältä käsin. Siispä päätösongelmaa varten ei ole mahdollista tehdä tällaista algoritmia. Gödelin epätäydellisyyslauseen innoittamana englantilainen loogikko ja matemaatikko Alan Turing alkoi miettiä päätösongelmaa. Hänen pohdiskelunsa johtivat hänet miettimään myös laskentaa toimintana, eli laskettavuutta. Turing halusi selvittää, mitkä ongelmat olisivat ratkaistavissa laskennallisesti ja mitkä jäisivät tämän joukon ulkopuolelle. Turing päättyi laskentamallinsa miettimällä ihmislaskijoita ja sitä, miten he suorittavat laskutoimituksia. Tätä varten hän kehitti abstraktin mallin, joka kuvasi laskentaa mahdollisimman yksinkertaisesti. Turing itse kutsui tätä vuonna 1936 julkaistua mallia automaattiseksi koneeksi, eli A-Machine, mutta nykyään se tunnetaan Turingin koneena. Katsotaanpa, mitä osia siinä on ja miten se toimii. Ensimmäisenä meillä on käytössä äärettömän pitkä nauha, joka sisältää ruutuja. Kussakin ruudussa voi olla kirjoitettuna jokin symboli tai se voi olla tyhjä. Toisena osana on pää, joka osoittaa yhtä nauhan ruutua. Kone voi lukea pään osoittaman ruudun sisällön tai se voi kirjoittaa pään kohdalle symbolin korvaten siinä mahdollisesti aiemmin ollen symbolin. Tai se voi tyhjentää ruudun. Päätä voidaan siirtää ruudun verran oikealle tai vasemmalle tai se voi pysyä paikallaan. Koneen kolmas osa on tilarekisteri, joka sisältää tiedon koneen nykyisestä tilasta. Neljäs ja viimeinen osa on transitiotaulu. Se sisältää transitioita, eli siirtymiä, jotka on kuvattu muodossa: jos tilarekisteri on Q1 ja päänosoittama symboli on A, niin kirjoita päänosoittamaan ruutuun C, siirrä päätä oikealle ja aseta tilarekisterin uudeksi tilaksi Q3. Yksinkertaistettuna nauha ja pää hoitavat syötteen luvun ja tuloksen kirjauksen, kun taas tilarekisteri ja transitiotaulu määrittelevät koneen toiminnan. Otetaanpa yksi esimerkki Turingin koneen toiminnasta. Tarkoituksena on tulostaa nauhalle vuorotellen nollia ja ykkösiä niin, että niiden välissä on aina yksi tyhjä ruutu. Transitiotaulussa on neljä siirtymää ja alussa nauha on tyhjä ja tilarekisterin arvo on Q1. Tässä tilanteessa ensimmäinen transitio pätee, joten kone tulostaa nollan, siirtää päätä oikealle ja päivittää tilanrekisterin arvoksi Q2. Tässä uudessa tilanteessa toinen transitio pätee, joten kone tyhjentää pään kohdalla olevan ruudun, siirtää päätä oikealle ja päivittää tilanrekisterin arvoksi Q3. Seuraavaksi kolmas transitio pätee, joten kone tulostaa ykkösen, siirtää päätä askeleen oikealle ja päivittää tilarekisterin uudeksi arvoksi Q4. Nyt transitiotaulun neljäs transitio pätee, joten kone tyhjentää pään kohdalla olevan ruudun, siirtää päätä askeleen oikealle ja päivittää tilarekisterin arvoksi Q1. Tässä vaiheessa Turingin kone on tulostanut tyhjien ruutujen erottaman nollan ja ykkösen, ja suoritus palaa takaisin alkuun. Näin Ensi alkuun saattaa vaikuttaa siltä, että Turingin kone on tosiaan pelkkä ajatusleikki vailla yhteyttä todellisiin tietokoneisiin. Onko siitä mihinkään muuhun kuin nollien ja ykkösten tulostamisen ja muihin leluongelmiin? Vaikka Turingin kone vaikuttaa yksinkertaiselta, sille voidaan matemaattisesti todistaa voimakkaita ominaisuuksia. Erityisesti Churchin Turingin teesi todistaa, että Turingin koneella laskettavissa olevien ongelmien joukko on täsmälleen sama kuin algoritmeilla laskettavien ongelmien joukko. Turingin kone kuvaa siis täysin algoritmeilla ratkaistavissa olevien ongelmien joukon. Jos jotakin ongelmaa varten ei voida rakentaa sen ratkaisevaa Turingin konetta, ei ole olemassa mitään algoritmia, jolla se voidaan ratkaista. Tässä ei ole kyse siitä, että tarvittaisiin vain tehokkaampi tietokone tai Muita lisäresursseja, vaan Turingin kone määrittelee kaiken sen, mitä digitaalisella tietokoneella on mahdollista tehdä. Ja mitä tulee aiemmin mainittuun päätösongelmaan, Turing osoitti koneensa avulla, että siihen ei tosiaan ole olemassa algoritmia. Turingin kone antaa meille mahdollisuuden tutkia laskettavuutta ja löytää rajat, mitä tietokoneella voi teoriassa ylipäätään ratkaista. Kun olemme löytäneet vastauksen tähän, Ensimmäisen kysymykseen jo reaanneet ratkaistavissa olevat ongelmat herää uusi kysymys siitä, mitä algoritmeilla on reaalisesti mahdollista ratkaista. Kaikki algoritmisesti ratkaistavissa olevat ongelmat eivät nimittäin ole samanarvoisia, vaan jotkut niistä ovat kompleksisempia kuin toiset.